tervetuloa tähän videolle. Ja tää on tosiaan tämmönen matkailuvlogi-video. Ja tässä on tosiaankin kuvattu mun ja mun tyttöystävän Pinjan matkaa Prahaan. Ja tää on tämmönen 3-osainen sarja. Ja tässä ensimmäisessä jaksossa näkyy vähän kun me ollaan vielä Helsingissä. Ja sitten noin keskellä videoa lähdetään sinne Prahaan. Ja tää on tosiaankin part 1. Ja tässä näkee mun omaa editointia vähän ja miten mä oon sitten leikannut tän ja laittanut tän videon niinku kokoon. Mutta ei muuta kuin nauttikaa vaan videosta. Eilen käytiin Suomenlinnassa katsomassa minkälainen paikka se on. Se oli ensimmäinen kerta. Nyt ollaan menossa Lintsille, Linnanmäelle. Ja odotukset on isot. Ja sanotaan näin, en oo 10 vuoteen käynyt Lintsillä. Ja se mikä mua vielä mietityttää, kuinka paha se on. Että pystynkö mä vielä siihen, mutta miksi en pystyisi? Mutta kohta sen näkee sitten. Eli kaikissa laitteissa pitää kuitenkin käydä, se nyt on ihan selvä. Eikä saa yhtään nössöillä siellä. Pitää nyt mennä niihin kaikkiin pahimpiin laitteisiin. Ja... Joo, sit sen näkee. Mut jänskää mennä Lintsille. Lokki. Eikö sulla hyvää vai? Se miettii, että ei he salaiset yleensä noin avuliaita. Hei Lokki, kato tänne. Suomen MM-lätkä bileet on ohi virallisesti. Ja seuraavaksi mitä me ajateltiin, niin meiltä on semmoinen idea, että me tultiin tänne legendaariselle Pihlajakadulle. Tässä on Seppo ja Ulla käynyt monenmoiset riidat ja rakkauden lemmet. Ja paikallisetkin Laitelat ja Taalasmaat siellä juoksentelee. Nuorempi sukupolvi. Ismo Laitelalle terveisiä, olen suuri fani. All nighteria vedetään tässä Pinjan kanssa ja vähän väsyttää ja vähän haahuillaan, kyllä ollaan vähän väsyneet, mutta ei se mitään. Tästä ne hyvät tarinat aina niinku lähtee tämmöisistä niinku hulluista ideoista ja nyt meillä on niinku just semmonen tässä toteutumassa ja ei mitään. Ootellaan nyt sit tässä, että lähtis lentokone sit sinne Riikaan pian ja sit ollaan jo 1 päivällä niin ollaan jo sit siellä Prahassa. Kello on nyt 2:30. 1 päivällä ollaan niinku perillä. Nyt vaan syyää tätä patonkiin ja ollaan tyytyväisiä. Tässä on hevospatsaan kebab. Todella legendaarinen. Ja se on se kebabbi, joka laittaa silmät kiinni syödessä. Siitä se on kuuluisa. Ja tänään me ollaan tehty ihan järkyttävä määrä kävelemistä. Ja syöty myöskin hyvin. Tää tuntuu todellakin ansaitulle nyt ja ollut pitkä päivä.
pitkä päivä. Alkanut sieltä Riikasta asti. Ennen sitä. Niin. Me ollaan nukuttu viimeksi kunnon yöunet. Sunnuntai, maanantai välisenä yö. Me ollaan täällä Divoka Sarkassa. Ollaan just menossa näitä portaita alas kohti. Tää on tämmönen luonnonsuojelualue tosiaankin Prahassa. Kuvahan tuonne ylöskin näkyy vähän, että mistä ollaan tultu. Käytiin kumminkin aika monessa paikassa sit silleen kuitenkin eilen, mutta mentiin jo 9 hostellille nukkumaan. Oltiin siis aivan naatteja. Mutta tänään on päivä uusi ja tää on meidän ensimmäinen paikka, missä me nyt käydään. Käytiin muuten aivan upeassa kahvilassakin tossa aikaisemmin ja maistettiin semmoista vietnamilaista kohveeta. Ja kyllä on niinku paljon ylämäkiä täällä, pakko myöntää. Mukavaa aamuliikuntaa, sanotaan näin. Joo. Ja kohta ollaan hei vuoren huipulla, niin kyllä se sit palkitsee. Missä on upeat maisemat. Niin. Praha on mäkien kuvattu maa. Jyrkät on mäet. Täällä kyllä saa unen. Nyt ollaan tämmöisessä legendaarisessa paikassa, eli Koleina Vetrinikun takapihalla. Joka on siis se paikka, missä olin vaihdossa. Siellä oli mun niinku asutus ja tämä on se takapiha. Ja tossa on semmonen hauska tarina. Ostettiin itse tämmöset. Niin mehän tarvittiin lusikat niinku siihen, että syö näitä. No, ei oo kunnon lusikkaa, niin koitettiin kuitenkin löytää kunnon lusikka. Niin mentiin sit sieltä Lidlistä sit sinne niinku dormitoriin, missä oli niinku se Respa. Sieltä Respan mummolta kysyttiin sit lusikoita. Ja Respan mummohan siinä hetken vähän kattoo, että näinkö pitäis antaa lusikka. Joo. No kuitenkin Respan mummo sitten antoi meille antoi lusikat siitä. Se eka antoi niinku 1 lusikan. Ja mä olin silleen, että joo, että tarvii niinku 2 lusikkaa. Se nää on mun omat lusikat. Kai sä ymmärrät. Ja sit se antoi ne lusikat sille. Ja mä olin niin, että joo, että ei voi palauttaa sitä myöskään. Ja mä sanoin, että haluatko sä rahaa. Ja sanoin, että ei tarvii, että pitäkää vaan lusikkanne. Ja sit me niillä lusikoilla lähettiin ja sit me vähän niinku hiffattiin, että nää oli vähän semmosia lusikoita, mitä mummo ei edes niinku pessy oikein kunnolla. Että jostain kaapista se ne vetäs ja vanhat jogurtin jämät oli siellä lusikassa. Ja sit me tajuttiin, että ehkä me ei haluta syödä niillä ja sit oli hienoja taideteoksia tuolla aikaisemmin seinillä, niin me vähän niinku laitettiin ne lusikat silleen niinku multaa kiinni, maahan kiinni sillä ja siitä tuli semmonen lusikkataideteos, mikä on nyt meidän oma taideteos täällä Prahassa, niin siihen meni mummon lusikat tosiaan ja nyt sit syö näillä täällä puistossa sitä makoisaa herkkuu. Joo. Nyt ollaan menossa sisäänkäyntiin, josta pääsemme legendaariseen Petrinin torniin. Ja eiköhän mennä katsomaan miltä se näyttää. Tässä on tää meidän Petrinin Eiffel-torni. Ihan makeen näköinen. Sitten lähdetään kattoo, että onko maksullinen sisäänkäynti ja hei, jos on, niin kyllä se varmaan pitää kerran elämässä kuitenkin käydä kokeilemassa. Nää portaat alkaa jo huvittaa. Pakko sanoa, että on niinku portaita. Ja niitä on paljon.